Hei vaan taas kaikille! Me jouduttiin siirtymään tuolta päähallista tai tuolta kutoshallista pois. Siellä on niin kauhean meteli, kun siellä on tällä hetkellä kisat käynnissä, niin mä nappasin Tuulan tänne sivummalle. Eli Tuula Ylikorpi mun seuraavana juttutuokiona täällä Facebook-livessä. Ja mä tiedän, kuka Tuula Ylikorpi on, ja mä luulen, että suurin osa suomalaisista tankotanssijoista on nähnyt mun työtä, mutta ei välttämättä tiedä sun nimeä tai tunnistaa sut esimerkiksi nimimerkin kautta, koska mun on sellainen mielikuva, että nimimerkillä on jotain ihan eri asiassa. Joo, saattaa. Joo, kettukiesi. Siis joku ei tiedä. Niin, joo, niin ihan silloin aikoinaan niin nimimerkillä mä oon kanssa ihan ekaa kertaa nähnyt, mutta Tuula Ylikorpi on siis, voisiko sanoa suomalainen tankotanssivalokuvaa ja kuvaa, se nyt varmasti kaikkea muutakin, mutta varmasti se suurin ja näkyvin nimi nimenomaan tämän lajin kuvaajana. Saattaa olla. Mitä kaikkea oot nyt siis kuvannut? No siis mä tein aika paljon tommosia TFC-tietoisia malleja. Joo. Harrastuksena, mutta myös sit oot ilmeisesti niinku ihan rahankin tehnyt, tai sinun työ, myös semmoisia keittoja. Laskutettavia keittoja, keittää, olikin mä tiedän. Mutta tämä ei siis ole sun pääasiallinen työ. Ei ole. Tämä tuli mulle ihan yllärinä, eli mikä on niinku sun mun oikea pää niinku työpiste? Olen IT-alalla muutoshallinnon. Muutoshallinnon päällikkö? Joo. Onko siistiä? Se on ihan kiva. Onko valokuvaaminen niinku, ja niinku, kuinka menee silleen niinku ykköseksi? Se on vähän sellainen, että sit kun sä oot töissä, niin sit ajatukset on siinä, niin sit kun olet vapaa-ajalla, niin sit ajatukset on kuvausikyssä ja sitten käsityö on kuvausikyssä. Että se on sitten vielä tässä. Ja sulla ei esimerkiksi, niin ei ole niin esimerkiksi sellaista suunta haavetta, että sä haluaisit olla pelkästään valokuvaaja, vaan sä oot ihan tyytyväinen tavallaan, että sulla ei ole sellaisia monia puolia. Joo, se on ihan hyvä. Se on sellaisen tasapuolisiin. Töitä ja sitten lausia. Aika monella musta tuntuu, että se on niinku todella suuri unelma, että saisi olla vaan, että se valokuvaa sinne niin se juttu, että sit haluttais tehdä vaan sitä. Joo, mä luulen, että jos mä lähtisin pelkästään tekemään valokuvaa, niin mä rajoittaisin pitkään. Semmoinen työ, ja niistä otet kuvat on varmasti se, mistä sut tunnet, ja ainakin vertikaalin seinällä on nähnyt näitä kuvia, kuvien on ihan mielettömiä, ja niitä on itse asiassa mulla tuolla koneellakin mukana, mä oon pyöritellyt niitä tuolla messupisteellä välillä, niitä sun kuvia, mä oon sielläkin yrittänyt saada julki. Miten sä oot ihan ekaa kertaa päätä kuvaamaan tarvitaan? Se oli oikeastaan, se oli silloin, oli treena. Oikeastaan tämmöistä, koska siitä oli aikaa, mutta sitten jotenkin Tanjan kanssa tuli, ja Tanjan eilen kanssa tuli. Ensimmäinen kohdalla järjestetään kaiskelissa. Mä en muista, mitä se meni, jonka varmaan taisin ihmisessä lakemuksen. Ja sitten meni sinne, ja sitten oli saada virittynä siellä tanssilattian ympärillä. Se ensimmäinen kuva oli niin erilainen, että se
bändiä koulutaan tänä päivänä todella suuri, varsinkin Suomen koulutaan todella suuri ja vastapakka. Ja sitten muistan, että se lähti, se oli aika suloinen, voisiko jopa sanoa se ensimmäinen. Se et jos ei siihen aikaan vielä lajia ollut mukana, niin tämä on sitä, se on hauska historia tietää. Ei mulla jo aina ollut samoja tavalla kansainvälisillä tähdillä, mikä se tänä päivänä sitten jäi. Onko harrastus mulla jatkunut sen jälkeen vielä jotain tuota tietoa? Periaatteessa mulla ei ole mitkään tahdot, mutta itse asiassa vasta talvella siinä seksentäkässä. Ja se on itse asiassa Mian tahto. Mian tahto on edelleen sulla. Ja se on harrastin vielä 2000. Jollain tavalla osa elämää ja siitä tulee myös aika iso osa elämää, vaikka lajin harrastaminen loppuu siitä ja sitten välttämättä pääse eroon. Täällä saa taas. Ja mä näin, että sulla on Fofofitille oli sovittuna kuva. Vaikeita asioita, jossain liikkeistä. Ei varmaan kaikki nopeat, dynaamiset tällaiset asiat.
just se kohta. Joo, se pointti. Se on oikein se kohti, mikä näyttää tosi kivalta. Joo, mä aloitan tämä esitetty. Ei voi. Ja sitten on ihmiset keksii jatkuvasti, kun sitten saattaa esimerkiksi spinnitoimalla välillä on vaan sillä, että sä voit sitä jokaisesta suunnista, niin sä oot vaan sillä. Se on tosi outo, miten asiat ihmissilmän ja linssin välillä on todella erilaisia. Ja kaikki varmaan tietää, miten tulee, että olisi tosi hyvältä, että sieltä kamerasta näkyy jotain ihan muuta. Mutta sitten myös ihan just tommoinen liikkeiden mekaniikka, vaikka se liike näyttää liveen tosi toimivalta, niin siitä elämässä on hyvä olla, niin ei mitenkään päin. Ei me olla siis ainoita, joilla on tätä ongelmaa, että se liittyy tähän lajiin, me näytetään koko ajan hyvältä, mutta se on vaan, että kameralla ei vaan kaivua sitä. Niin. Ja sitten semmoinenkin se stillikuva, että siitä puuttuu ihan täysin myös se kuulemma. Sä et kuule mitään, kun siitä siellä kaikki tarina ja kaikki, mikä se kaikki vaan niin, se on, jos sä lähdet rakentamaan jonkun toisen esitystä, joka on esiintynyt siinä, niin se kuvasta aika siitä, että se välillä se on. Niissä kuvissa niin mun mielestä tulee se tarina niin sieltä valokuvasta, se on kyllä ihan mielettömä. Ja sieltä tulee hyvä paikka, kun se on niin, niin se oli hirkka leona teatteri. Ja se oli siis kokemassa ja se oli Jesus Christ Superstar lavasta. Aa, ne oli ihan mielettömä. Ne oli aivan mielettömä. Ja mä olin ihan vaan siellä sulla nyt. Okei, täällä on kiva lava. Mutta kyllä se näkyy sitten se loppuvuodessa. Ensi kuussa, eli saadaan lisää uusia tulla hienoja kuvia siinä kohtaa nähtäväksi. Mutta hei, kiitos, että ja niin kuin upeaa, että meillä on paitsi niin kuin valkovaisessa lajissa itsessään, meillä on niin kuin kivenä ja muutamia muita valkoisia supertähtiä. Ja sen lisäksi että löytyy se osaaminen niin myös tämmöisistä asioista, kuten valokuvaamisesta. Suomi on niin valkovaisessa mielessä aikoinaan ihme maa. Mä en tiedä, miten meistä tämmöinen kansa tullut, mutta tämä on hieno asia. Eli Tuula Ylikorpi, ettikää Facebookista tai kattokaa Googlesta, käykää ehdottomasti katsomassa kuvia ja varsinkin ne kyseessä koulutukset, koska ne on mun mielestä sellainen asia, mitä jokainen tarkoittaa, että ne täytyy pitää. Kiitos Tuula.